tämmönen radiopuhelin setti tuli hommattu ja vois unboxata ja katto mitä täällä on sisällä. Pitäis olla aika laadukas setti. Ainakin tietojen perusteella mitä on lukenut tuosta. 10 kilometrin kantamaa ja nyt se oli tuo myyjä sanoi, että oho, on hieno. 2 puhelinta ja tässä muutella. Korvakuulokket ja sopi kaalla rohkiin. Siinä on latuuria. Niin, myyjä sanoi, että tuo 10 kilometriä on maksimikantamaa, kun pellolla on mitattu. Tän kanssa jos me tässä mennään, niin ei varmaan ole se perätty. Joo, ihan hyvän näköisiä. Tässä 2 paria akkuja. Ja toimii myös paristolla. Semmonen.